bästa katsausjatkuu. Tässä tutustutaan. Veskahatsaus. Siellä on verkkokautta. Osta nopeammin ja osta viisaammin. Kaikki muutakin. Juttuja. Näitä. Kamerasirveillä. Niitä se on. Puuhapete oikein isona. Iso puuhapete. Suuri puuhapete. Kyllä. Iso puuhapete. Siellä se on. Puuhapete. Kyllä. Täällä on tämmösiä utarankalusteita täällä. Haapaja jopa kuin mikä. Ihan puoli ilmas. Ihan puoli ilmas saat. Ei hiivittää. Näyttävät olevan jo. Tämmönen mesta. Yes, box.